muistatteko Neuvostoliiton, tuon työläisten paratiisin, jossa työläisillä ei ollut mitään oikeuksia eikä vapauksia? Vanha vitsi kysyi näin, voiko Neuvostoliitossa mennä lakkokokoukseen omalla ajoneuvollaan? Ja vastaus oli, että kyllä, mutta vain jos palvelee panssarijoukoissa. Tänään ajattelin sitä 6 pointtia sotesta. Ensinnäkin. Oppositio on täällä eduskunnassa ja TV-keskustelussa pelotellut aivan mielettömästi. On helppo pelotella, koska muutos on suuri, koska siitä ei tule täydellistä, vaan vuosien saatossa totta kai asiaa parannetaan. Ja on luotu kuva jostain aivan hirveän monimutkaista sotkusta. Vähän samaa, jos vaikkapa huonekalua ostamaan mennessäsi sen sohvan sijaan sulle näytettäisiin semmoisia prosessikaavioita ja logistiikkakaavioita, että miten ne eri huonekalun osaset on liikkuneet, miten on liikkunut rahoitus, miten on liikkunut kaikki muut kuviot. Totta kai siitä saadaan monimutkainen. Tämä rinnastus oli Kauppalehdessä ja se oli mielestäni aika hyvä. Asiakkaan potilaan kannalta on se oleellista, että on yksinkertaisesti mennä lääkäriin, on saatavuutta, on kunnon laatua palvelussa. Toinen pointti. Antti Rinne on tehnyt tosi iso ongelmaa se, että yhteisillä verorahoilla tehdään bisnestä. No, en viittinyt muistuttaa Antti Rinnettä siitä, että tiedätkö Antti, että vuosittain sadoilla miljoonilla tai miljardeilla rakennetaan kouluja, teitä, virastotaloja, sairaaloita ja kaikki nämä yhteisillä verorahoilla ja yksityiset rakentavat. Vaan kiinnitän huomiota siihen, että tiedätkö Antti, että meillä noin 1 miljoona suomalaista käy yksityisessä työterveydenhuollossa, jonka myös eräällä tavoin yhteisesti kustannamme, eli työnantajat sen maksavat. Yli 1 miljoona suomalaista vuosittain, eikä ongelmaa ilmeisesti ole tässä sinun kannaltasi. Kolmas pointti on se, että Ville Niinistö väitti, että tässä järjestelmässä se potilas ei pääse valitsemaan, vaan että se terveysfirma valitsee sen potilaan. No näin ei todellakaan ole, vaan se potilas valitsee sen terveyspalvelun. No sitten annetaan ymmärtää, että joo, mutta nämä yksityiset yritykset, niin ne panee niitä terveyskeskuksia, eli tulevia sote-keskuksia sillä tavoin ja sinne, että ne ei joudu ainakaan työttömiä ottaa vastaan, vaan ne ottaa vastaan lähinnä sellaisia hyvätuloisia palkansaajia, jotka on jo työterveyshuollon piirissä niin edelleen. No tässä kannattaa ottaa huomioon se, että maakunta on se, joka päättää tästä kapitaatiohinnoittelusta ja sen yksityiskohdista. Eli voidaan hinnoitella niin, ja on tarkoituskin, että jos ihminen on vaikka työterveydenhuollon piirissä, hänestä maksetaan vähemmän sille palveluntuottajalle. Jos hän on työtön, hänestä maksetaan enemmän. Eli tällaisilla seikoilla voidaan aivan hyvin tehdä tilanne sellaiseksi, että on kannustavaa ja jollain tavoin houkuttelevaa saada potilaiksi, ei niinkään työterveyshuollon piirissä olevia terveitä ihmisiä lainausmerkeissä, vaan sellaisia esimerkiksi työttömiä, joilla on enemmän näitä sairausongelmia. Neljäs pointti on se, että TV:ssäkin peloteltiin, että mitenkä ihminen osaa valita, jos hän on vaikeasti dementoitunut tai hän on vaikeasti kehitysvammainen. No eihän valitseminen ole mikään pakko, ei valinnanvapaus ole pakko, vaan se on mahdollisuus. Ihmisillä on oikeus valita, ei tietystikään pakko valita. Ihminen menee sinne lähimpään sote-keskukseen, niin kuin ilmeisesti tähänkin saakka. No miten vaikeasti kehitysvammainen osaa sinne mennä? No ihan samalla tavalla kuin tänäkin päivänä. Varmasti joku lähiomainen auttaa. Ja sen jälkeen, kun avaa sen oven, niin siellä on se palvelu myös, se palveluohjaus. Ei kannata pelotella sillä, että meillä on monia sairaita ihmisiä, jotka ei osaa käyttää tätä valinnanvapautta. Ei ole tarkoituskaan, vaan heidät hoidetaan hyvin, ihan niin kuin tälläkin. No viides ja viimeinen pointti on se, että sanotaan, että mitenkä tämä voi olla yhdenvertaista, kun siellä syrjäkylillä ei ole samoja valinnanmahdollisuuksia kuin esimerkiksi Helsingissä. No ei tietystikään ole. Näin on aina ollut. Näin on tänään ja näin tulee aina olemaan. Esimerkiksi Helsingissä tänä päivänä 20 kilsan säteellä on 25 julkista terveyskeskusta, josta helsinkiläinen saa valita. No Kaavin kunnan Marjanvaaran kylässä, jossa on mun sukulaisia, niin siellä ei 20 kilsan säteellä ole ensimmäistäkään terveyskeskusta. Ja näin on aina ja näin tulee aina olemaan, että on aivan naurettavaa ruveta nyt sanoa, että joo, tämä on epäyhdenvertainen, kun ei pääse valitsemaan samalla tavalla syrjäkylillä kuin Helsingissä. Tämä tällä kertaa, ei muuta. Moi!